Very welcome to this competition. Judge our Finnish beers. This is the 9th time we are having this competition. And on behalf of the organization which arranges this, the Finnish Beer Society, I welcome you to join us. And first, maybe a couple of words about the ideology of this competition, mainly for the international guys, because this might differ a bit what you are familiar with, that you are judging beers by the style and how well it matches. You appreciate that. Kari Likovuori, minkälainen säätäminen ollut? Melkoinen säätäminen. Joka vuosi on säätämistä, vaikka tätä on melkein 10 vuotta tehnyt. Niin tässä olla 10. vuosi, Mika. No tää on 9. tätä Suomen paras olutta, mutta mähän on 10 vuotta jo sitä ennen Helsingin Biofestivaalilla järkännyt kilpailuja. Mikä se teikäläisen tontti tässä on, Mika? Käytännössä siis. Käytännön toiminta. Käytännön toiminta. Mä pidän nämä kaikki langat käsissä, että oluet tulee paikalle ja tuomarit tulee paikalle ja sarjotan ne oluet järjestykseen, että niitä voidaan tuomaroida ja tuotan riisin verran paperia ihmisille, että ne saa niitä tuomaroitua. Hurjaa. Tällainen yleismies Jantunen. Competition manager näin niin kuin hienosti. Tuttavallisesti Ritu on hoitanut täällä taustahommana Suomen parasta olutta pitkään. Mikä se teikäläisen tontti täällä on? No mä hoidan kaikki käytännön järjestelyt täällä näin, että toi työjako on, että Kari hoitaa ton paperipuolen kisaoluet ja tuomarit ja näin, mutta sitten tää, niin kun tää käytännön puoli ja oluet ja tekniikka ja kaikki niin kun hoituu mun käden kautta. Käydäpäs vilkaisemassa tuolla taustalla, siellä on kova kuhina nimittäin. No, eli nyt ollaan siinä taustajoukoissa. Täällä on paljonkin porukkaa. Eli mitä he duunaavat täällä? Eli täällä haetaan kisaoluita, kaadetaan laseihin, ne tarjoillaan tuonne pöytään. Ja katsotaan, että kisa kulkee. Meillä on tosi iso joukko tässä iloisia olutihmisiä parista ravintolasta. Ja sitten on Tuusulan olutpolkijoista ja Tuusulan olutseurasta myöskin.